mä näyttelen siis Mariaa, joka on käsikirjoittaja. Ja sitten ajautuu siis tämmöiseen hetkeen elämässä, ettei oikein tiedä, että mihin suuntaan lähtisi. Että tavallaan voisi valita jotain muitakin reittejä kuin mitä on aikaisemmin mennyt. Ja sitten hän päätyy sitten, ette kuinka paljon tässä nyt voi paljastaa, mutta kuitenkin päätyy stand-up-kurssille. Ja innostuu sitten niinku tästä tavallaan ihan uudesta aluevaltauksesta, mikä aiheuttaa siis suurta häpeää ja tuskaa ja vaikeutta, mutta silti siinä on joku, mikä kiehtoo. Ja sitten tämä leffa on myös osittain nopeasti pääpiirteittäin niinku sitä matkaa, sitten tämmöisen stand-up-kiertojen matkaa, minne Maria menee mukaan, ja täällä kiertueella sit tutustuu on tähän sitten muutama, Tommiin. Ja muutama muukin sitten keskiössä oleva tyyppi, jotka kaikki tuovat vähän niin omaa uudenlaista haastetta sitten Marialle. Ja varsinkin tämä Tommin hahmo niin tuo semmosia vaikeanlaisia ärsykkeitä, mutta sitten myös semmosia aika kutkuttavia hyvänlaisia ärsykkeitä, jotka niin kun johdattavat Marian varmastikin pohtimaan kaikenlaista. Kyllä, ja nämä niin kun huumorit poikkeaa toisista, niin se on niin hyvä tavallaan lähtökohta myös, että kuinka tärkeä se on sama huumorintaju ylipäänsä. Kyllä, ja tämä Tommi on, niin kun, jos siitä pari sanaa sanoo, niin se on, sanotaanko, aika tätä sillai ehkä jossain määrin tavan kansaa edustavampi kaveri, jonka huumorintaju on ollut semmonen kesäteatterihenkinen. Ensimmäisen kerran tämän leffan treeneissä niin loimme toisillemme semmoset 5 minuutin setit. Tai oliko se meillä oli Jamie McDonald oli meitä ohjaamassa ja coachaamassa, joten siis oltiin niinku hyvissä käsissä. Ja hän niinku pyysi meitä sitten heti, että tehkää omana itsenä niin setti ja sitten roolihenkilönä setti. Ja siis se oli kyllä, siis vitsi, se jälkeen oli semmoinen olo, että on niinku tavallaan selviytynyt jostain niinku, on niinku tavallaan uudesti syntynyt, vaikka se olisi mennyt kuinka huonostikin, mutta siis tajuu sen tavallaan, mitkä kiksit myös sit saa. Ei ainakaan ihan heti. No, ei. Tarvitaan joku uusi kriisi sitten. Kyllä. Josko itse sitten löytäisi stand-up-kurssi. Just näin.